ollaan taas näitten raakataljojen parissa. Eli nämä laitettiin silloin tuonne seinälle noin vuosi sitten, nämä kaksi taljaa, mitkä tuossa on. Tämmönen nätti talja siitä tuli. Ja niin kuin huomaa, siitä ei tosiaan karva lähde. Nyt on taljat sitten otettu seinältä pois, raakataljat. Ja vähän roppitaan niitä, niistä irtoaa pikkusen näitä irtokarvat pois. Jonka jälkeen tää ei juurikaan karvoja sitten irrota, tämmönen raakatalja. Toisin kuin esimerkiksi sitten parkittu talja. Siitä lähtee karvo huomattavasti herkemmin. Ja tästä nyt voidaan katsoa, siinä ihan siistiä tää pinta. Et siellä on pikkusen tullut tätä tämmöstä levää siihen. Tää siis ei ole mitään hometta, vaan se on tämmöstä levää, joka tässä vaiheessa putsataan. Me katsotaan tässä, kun näytetään pois, niin katsotaan, ettei siellä mitään kalvoja jäänyt mihinkään. Ja jos siellä on tämmöistä tummentumaa, se yleensä on tosiaan tämmöistä levää. Se ei tälle nahalle tee tämmöisessä ajoissa yhtään mitään. Että tämä toimii, tämä nahka, vaan tämän levän tartuntapintana. Ja voi rullata näin rullalle ja käydä se läpi kokonaan ja hioa sieltä sitten kaikki ylimääräiset kalvonpalat, mitä sinne on jäänyt. Ja jos on tätä levää tullut, niin hioo sen kanssa kaiken sieltä pois. Se on aika helppo tässä, kun se rullaa. Raakataljoista vielä mun on täältä noin kuivuneen tähän jo. Pestyttiin sitten myös tuo karvapuoli huolellisesti, koska mäyrä on aika likainen usein. Tällainen luola elukka. Eli hyvin pesty ja putsattu, ja sitten se on peretty tähän taanalle. Ja mä oon tän löystänyt hiukan tänne täältä, että jos tuo tänne lähtee. Tää on tänne kolmeosainen. Kiilapalat täällä nyt sitten saa sen kiristymään. Eli sen taana täytyy olla tosi tiukka. Tuossa on tää taanapuu, ja siihen tulee sitten nää kylkiin tämmöset kiilat. Puolin lyödään sinne, niin se saadaan pingotettua tälläin kireesti, ja sitten se on helpompi ottaa myös pois, kun se rupeaa talia kuivuun, se menee aika tiukkaan sinne. Tätä nyt sitten tässä vaiheessa pitäisi vähän saada pehmiteltyä. Tälle tehdään rasvaparkitus tai rasvakyllästys. Tässä tapauksessa voidaan puhua jopa vähän parkituksesta. Yleensä rasvaparkitus tarkoittaa sitä, että se kyllästetään rasvalla. Ja sitä ehkä hapatetaan hiukan ja näin. Se ei ole varsinainen parkitus. Parkitus likimainko aina, vaikka siitä semmoisena puhutaan. Nyt me voidaan tehdä sen parkitus, koska on tietyt eläimet, joiden toi rasva on semmoista vähän öljymäistä, ja niillä on, sillä rasvalla on myös parkitseva vaikutus. Tämmösiä elukoita on minkki, majava, mäyrä, eli tämä kaveri, jopa supikoira. Supikoiralla on hyvä rasva.
karhu. Ja jopa tuota vuohellaan on semmoinen rasva, joka sopii rasvaparkituksen tekoon. Se ei ole ihan niin parkitsevaa mitään esimerkiksi mäyrän rasva, mutta verrattuna vaikka peuraa tai tämmöisiin vuohen rasvaa on ihan erilaisia. Eli tämä on tämä mäyrän rasva tosiaan tämmöstä juoksevaa rasvaa. Ja tämähän täytyy hyvin putsata tämä rasva, kun se otetaan talteen, eli se sulatetaan hyvin se rasva kaikki ja siivilöidään se mielellään useampaan kertaan, jolloin siitä saadaan ihan tämmöstä puhdasta siistiä tavaraa, ja tämähän säilyy ihan oikeastaan maailman tappiin asti, jos se vaan on puhdasta. Ja tämä on erittäin hyvää nahkarasvaa siis ihan kaikkiin kenkiin, kaikkeen tämmöiseenkin tavaraan. Siitä voi tehdä erilaisia miksauksia. Mäkin usein käytän tätä silleen, että mä laitan pikkusen mehiläisvahaa ja sitten mä tämän mäyrän rasvan avulla teen siitä sitten tämmöistä vähän notkeampaa. Eli kun mehiläisvaha, ihan raaka mehiläisvaha, jos puhutaan semmoista, niin sehän on ihan kivikovaa matskua. Ei se ole mitään juoksevaa pehmosta tavaraa. Tämän avulla tehdään siitä semmoista pehmeämpää, jota pystyy sitten valelleen, ja sitten siihen voi lisätä mitä sitten haluaa. Että pieni tippa tervaa esimerkiksi tai tuohitököttiä tai jotain muuta vastaavaa. Mitään tärpättäjiä ei kannata laittaa etenkään jos tekee siis nahkarasvaa. Tärpätti se tavallaan polttaa tätä nahkaa sitten aikojen saatossa. Puulle jos tehdään vahoja, niin siihen voi tietysti laittaa sitten tämmösiä vaikka tärpättiä sitten, että se imeytyy siihen puuhun paremmin. Tämmönen paketti, ja nyt katsotaan, ettei kummika sitten painata tätä esimerkiksi loppuun asti. Tällä ei tuppeen nyljetty täältä takakautta. Mä en väännä sitä tonne, ettei tää puhdas karva sotkeeni. Nyt tää on ollut pari päivää tuolla tekeytymässä. Elikkä tää oli pussissa. Se rasva on imeytynyt aika hyvin tähän, mä kerran lisäsin sitä. Ja sitten pari kertaa on sitä vähän muokannut. Mä rupean sitä sitten kääntämään oikeinpäin ja varovasti lähdetään. Tämä on tosiaan nyljetty tälleen tuppeen täältä alapäästä. Vedetty siis jaloista auki ja nyljetty täältä, että siitä tulee sitten tämmönen ja pussukko, että katsotaan sitten mitä tästä tehdään. Voi savata myös täältä. Olen tehnyt niinkin, jos on tehnyt tämmöisiä tavallaan reppuja, mikä on tämmöinen yhtenäinen pussukka, eli sillä on myös oma semmoinen vanha nimi, eli se on kissa, on tämmöinen tuppiin nyljetty eläimen talia, jota käytetty säilytyspussina. Nyt aletaan siis kääntää tätä ja varovasti täältä lähdetään sitä kääntelemään ja vähän pehmittää aina sitä sitten, mitä pitemmälle päästään, ettei siinä semmoisia repeellisiä. Nyt kun sitä on jonkun matkaa tästä saatu käännettyä, näin, ja vähän pehmitelty täältä, niin voidaan käsi tonne sisään, se tulee täältä suusta, ja me koitetaan vetää sitä tästä vähän nyt sitten ympäri. Ja varovasti vedetään, ettei etenkä toi vatsanahka nyt vähän.
ja sitten tulee jossain vaiheessa alkaa haraa täältä vähän vastaan, ettei se naama, että siellä on vienyt tää nokkasysteemi. Tuo on aika hankala käännellä toi niska tosiaan, jos ei se ole hyvin pehmitetty. Sitä voisi vähän kostuttaakin tässä käännösvaiheessa, jolloin se on vähän notkeempi siinä. Nyt me koitetaan vielä saada tää nokkaosasto täältä sitten käännettyä ja toi leuka. Noin. Sieltä kääntyy. Katsotaan vielä korvat tuolta oikein päin. Mäkin on tuolla. Mäkin on tuon yljettynä nyt tuonne väärinpäin, koska niistä täytyy ottaa aina toi korva rustoo vähän pois sieltä, ettei se kuivu sitten ja pilaantuu ja sitten lähtee korvasta noin karvat pois. Näin. Ja siinä on tää mäyrän talia. Tää on ihan puhdas siisti, kun tää on hyvin pesty ja putsattu sillä nylkyvaiheessa ja pesuvaiheessa tietysti myös. Tässä vähän ropsutellaan, että mäyrästä ei karva lähde silloin, kun se on sopivaan aikaan saalistettu. Siinä on hyvin, hyvin vahvasti kiinni toi karva. Tämmönen siinä on nyt mäyrän raakatalia. Väärinpäin, koska niistä täytyy ottaa aina toi korva rustoo vähän pois sieltä, ettei se kuivu sitten ja pilaantuu ja sitten lähtee korvasta noin karvat pois. Näin. Siinä on tää mäyrän talia. Tää on ihan puhdas siisti, kun tää on hyvin pesty ja putsattu sillä nylkyvaiheessa ja pesuvaiheessa tietysti myös. Tässä vähän ropsutellaan, että mäyrästä ei karva lähde silloin, kun se on sopivaan aikaan saalistettu.